ensimmäisen kerran silloin ihan pikkupokana. Kävin tuolla Rankamontu-kentällä katsomassa, että olisiko ollut 5-vuotiaista pitäisi liittyä joukkueeseen ja paskoin housuun ja seuraavana vuonna uudestaan kahtomaan ja paskoin uudestaan housuun ja 3. vuotena meni sitten joukkueeseen ja suoraan jakkarat hihaan. Että tavallaan olen aina ollut kotiuttaja tietyllä tapaa. Meriläisen Markus on yksi esikuva, osittain myös sen vuoksi, että hän oli junnussa meillä useampana vuonna sitten pelinjohtaja. Eli hänen tavallaan vaikutus tähän minun pelaamiseen ja tähän ajattelumaailmaan, että miten tätä peliä ajatellaan, niin on ehkä se niin kuin eniten vaikuttanut näistä Jymyn kokeneista konkareista. Muistan, kun oli F-poissa lukkarina ja Aatu näytti aina silloin tällöin mulle, että pitäisi taktinen heittää. Ja minä ajattelin, että mistä se tuo mukaan tietää. Kyllä se ehkä olisi jotain tiedettä, niin itse pelasi Superissa lukkarina ja minä F-poissa. Mihinkä lähdetään merkkaamaan. Ensimmäisellä hyökätään keskelle kenttää ja hieno ja läpäri! Läpi lyö Roope Korhonen ja supervuorossa kenttärulla! 4-0 taulussa, kovaa valuuttaa. Mähän sanon, että Roopelle ei kyllä pidä tilannetta antaa, jos meinaa räppelissä pärjätä. Nämä, ketkä tietää, ketkä niin numerolla pelaa ja sitten käy jonkun pelin jokerina, niin se ero tulee siinä, että sä et ole koko ajan pelissä mukana. Eli tavallaan, että jos sulla ei sisäpeli kuletta lähde kulkemaan, niin sä pääst ulkopelin kautta siihen peliin mahdollisesti mukaan ja saat sen vireen päälle. Ja toinen sitten semmoinen tilanne, että jokeri tulee käytännössä aina melkein pakkotilanteessa lyödä. Tietysti kun itsellä on tuota ikääkin, niin oppinut myöskin, kun pesiksessähän pitää kuitenkin, niin kuin oli sitten numerolla tai ei, niin pitää pystyä se edellinen tilanne unohtamaan ja kääntämään katseet seuraavan tilanteessa, kun et sillä edellisellä tilanteella voi enää mitään. 2 kovinta itseluottamuksen omaavaa kaveria, niin Roope ja Clemeti Ismo. Ja Roopella on kyllä siis ehkä jopa vielä, jos on mitenkään vaan mahdollista, niin parempi vielä itseluottamus kuin Ismo. Kyllä se sitten kun se Roope mailan varteen oikeassa mielentilassa tulee, niin kyllä se melkein tietää, että se onnistuu siinä. Ja sitten eteenijänäkin sen paljon pelannut yhdessä, niin melkein arvaa, että milloin se on välissä se paljon. Haluan, että se ratkaisu on niin sanotusti omissa käsissä, eikä siihen, että luotan että vastustaja tekee virheet. Tyly ratkaisu esimerkiksi 3-lukusta pallo pihalle. Sille, että ei kenenkään räpyillä virheellä eikä mitään jossiteltavaa, vaan tyylipuhtaasti pallo puskaan. Semmoinen lämmittää mietin ja se on tyylikästä. Totta kai siellä tulee niitä epäonnistumisia ja näin, mutta jos sinä uskallat luottaa tavallaan oman tekemiseen ja tehdä rohkeitakin ratkaisuja, niin sitten jos katsotaan tämä pitkä juoksu tässä, että jos on eniten mestaruuksia ja mitalleja, niin jos en olisi tällä pääkopalla pelannut, niin ei olisi.